No niin, aloitetaanko sitten? No niin, lähdessä vaikka liikenne. Mä sanoin viimeksi. Mä sanoinko? Ei. Tervetuloa jälleen kerran valoalolla V-Login pariin. Joo, tervetuloa munkin puolesta. Ja tänään hän oli tarkoitus ottaa syvä teräviä kuvia, eikö se niin joo, ollut? Ei välttämättä teräviä, vai mitä se meni? Painosanalla syvä. Niin ja hei, jos sä dikkaat katsella näitä videoita, niin pistään tilaten tää kanava, niin tosta löytyy sellainen tilausnappula jostakin, että laitetaan se tuohon pyörimään, niin pääset tilaamaan. Ja sitten siinä on semmoinen kello, mitä voi painaa, niin sitten aina tulee bling blong, kun tulee meidän video ja muuta, niin pysyt mukana, mistä puhutaan. Ei me mitään ohi. No mut sitten, pitäisikö lähteä nyt ottaa syvältä teräviä kuvia? Kyllä me lähdetään ottamaan ja kohta varmaan selviää, että minkälaisella kalustolla me kuvataan. Joo, se on jännä nähdä, että millä sä kuvaat ja millä mä kuvaan. Tosiaan se mulle se ei ole jännä, millä mä kuvaan, kun mä tiedän. No kyllä mäkin tiedän, millä mä kuvaan jo. Tiedätkö? Ihan hyvä. No mut lähdetäänkö menee? Joo, lähdetään menee. No niin, nyt päästiin vihdoin kuvaamaan ja mä otin itse asiassa, kun haluttiin syvä terävää, mutta ei terävää kuvaa, niin mä otin itse asiassa DEOX-markin testaaman lasin, joka on kaikesta huonoin mahdollinen. Tää on saanut surkeimman tuloksen siellä. Tää on siis tämmönen niin sanottu bodycap lenssi. Tää 8 aukkoa on tässä, jolloin mä en pysty niinku fuskaamaan, eli en pysty laittamaan muuta kuin 8 aukon. Ja sitten se, että tää on 15 millinen. Ja tässä on, sen verran tässä on tarkennusta, että tästä kun kääntää, niin laitetaan 30 senttiä ja tosta laitetaan äärettömään. Ja ei muuta kuin menoksi. Ja se, mitä mä tossa jo vähän kuvasin, niin aika vapauttava fiilis, sen kun vaan räpsii menemään. Tämä vähän niin kuin pokkarilla kuvaisi, mutta järkkärin niin kuin tällaisilla ergonomialla. Joo, mun kuvauskalusto on tänään tämä EOS M50 ja tämä 22 millinen pannukakku. Ja auton kun aukon esivalinta arpoo sieltä valotukset, mutta laitoin tuon aukon, että varmasti on niin kuin terävää sitten suurin piirtein laidasta laitaan kaikki. Ja sen verran nyt tietysti pitää olla tarkkana, ettei tuo valotusaika venähdä liian pitkäksi, jos tuossa vähän liikkuvia kohteitakin sattuu olemaan tuossa kuvassa. Mutta tässä nyt kun tähän paistaa aurinko niin hienosti, niin ei ole sitä hirveästi se ongelma kyllä tässä kohtaa. Joo, tälleen kun kuvaa tämmöisellä pitkällä, syvällä syväterävyydellä, niin teknisenä suorituksena tämä ei ole kauhean kummonen, että ei tarvi tuossa tarkennuksessa paljon murehtia. Tosi vaikea esimerkiksi ryssiä tuo tarkennus, että se menisi väärin, mutta sitten toisaalta se vaikeus tulee just siitä, että tarkkailee tuota koko kuva-alaa ja saisi jotenkin järkevästi sen koko kuva-alan hyödynnettyä tässä, että se on enemmänkin sitä eikä niinkään tekniikkaa tämä homma. Niin kuin mä tuossa alussa sanoin, niin tämä ei välttämättä ole se terävin optiikka, enkä mä tätä terävyydeltäkin hankkinutkaan, vaan tää on, mä oon maksanut tästä aikanaan 39€ ja siinä mielessä tämä on tämmöinen hauska lelukameraefekti. Mutta se mikä näissä on, kun mullakin on tässä runkovakaaja, niin tässä ei tietenkään mitään sähköä kulje, niin täältä pitää vaan käydä muistaa laittaa kertomassa kameralle, että minkä polttovälinen optiikka tässä on, niin sit se tietää sen vakaajan laittaa niin kuin toimimaan oikealla tavalla suhteessa siihen polttoväliin. Jo kivaahan tämä on tietysti tällainen näin, kun ei tarvitse niin miettiä just noita ikään kuin teknisiä seikkoja tai tarkennuksia sun muuta, että voi vaan ikään kuin räiskeä menemään. Ja ainoa mitä vähän kaipaisin, samaa mitä toi Peter sanoi, että voisi tämän tarkennuksen järkevästi lukita johonkin etäisyydelle, niin silloin ei tarvitsisi miettiä sitäkään yhtään. Et valitettavasti näissä uusissa kameroissa vaan monissakaan ei pysty järkevästi sitä tarkennusta silleen käsin asettaan, niin että se sata varmasti pysyisi tietyllä etäisyydellä.
Mutta hirveän hauskaahan tämmöisellä on kuvata. Ja tietysti tässä sulina ja vähänkään pimeämällä pitenee, kun aukko on 8, mutta tietysti herkkyyttä nostamalla ja muuta. Mutta tietysti nyt kun paistaa aurinkona hienosti, niin eihän tässä nyt ole mitään hätää. Täällä on tosi, tosi kiva kuvata. Ja itse asiassa mä just tässä kun tämän kaivoin esiin tuolla himassa niin tätä varten, niin ajattelin, että täytyy ruveta tätä käyttää enemmän, koska tämä on oikeasti hauskaa tällä kuvata. Ja katukuvauksessa tämä toimii hyvin kuin hyvällä kelillä. Et tietysti mikä iltakuvaukseen niin ei ehkä sovellu, mutta tuntuu hauskalta kuvata. No niin, meidän syvätervet kuvat sitten. Meet Instaan äänestämään jomman kumman kuvaa ja ensi kerralla nähdään. Ja oliko jotain muuta? Ei pitäisi muuta. Onko se varmaan keskiviikkoiltaan mennessä pitäisi olla niin kuin äänet annettu, niin sitten me otetaan ruutukauppaukset ja katsotaan kumman kuva oli parempi. Ja me en muista mikä se tilanne oli, mutta aika tasasta on tämä ollut. Tasasta on ollut, joo. Katsotaan kumpi on tällä kertaa parempi. Mutta hei, kiitos kun katsoit ja muista mitä sanoin alussa, että jos tykkäät, niin tilaten ja aina peukkuu videolle. Niin. Ensi viikko. Moi moi. Kiitos. Moi moi.